Joo, tässä taas. Tässä oli aika mielenkiintoinen uutinen sinänsä, että Kiina on päättänyt, tai no, oli ottanut koronavirustestejä diplomaateille niin kuin takapäin tässä vaiheessa, että peräaukon kautta tehtäviä testejä, kun kiinalaisasiantuntijoiden mukaan, niin nämä on luotettavampia kuin hengitysteistä otettavat testit. Joo, mitä tästä niin kuin pitäisi sanoa diplomaateilta ja suurlähettiläiltä, en tiedä onko muita tai virkamieheltä mitä on, että osa niitä on niin kuin otettu sitten takapuolesta se koronanäyte. Tässähän on vähän Japanikin on pyytänyt lopettamaan tämä täältä päin otettavat testit niin kuin kansalaisilta, että tämä aiheuttaa psyykkistä kärsimystä sinänsä. No, ei se nyt kovin hauska varmasti ole tämä näin päin tehtynä tässä vaiheessa. Että, onkohan jotenkin tässä rupeaa miettimään, että mitä hemmetin varten se tekee tällä tavalla. Onko se mukaan tarkempi? No, siinä vaiheessa se varmaan ottaisi kaikilta kansalaisilta tätä, mutta ehkä se aiheuttaisi liikaa ongelmia jopa kommunistiselle puolueellekin. En tiedä tässä vaiheessa. Mutta jos haluatte hienon salaliittoteorian kuulla, mikä ehdotettiin. Onko tässä se, kun se oli ottanut amerikkalaisdiplomaateilta ja muitakin tämän testin sieltä päin. Onko tässä sitä, että testissä tuolta saadaan vähän muutakin, niin kuin ihmisen tietoa, että mitä se syö ja sen terveydestä tietoa. Jotain pikku yksityiskohtia ja muita. Ja onko se, laittaako sitten kommunistinen puolue, että nämä DNA-rekisteriin ja muuhin vastaaviin. Nämä tiedot sinänsä. Eli tässä voi olla kunnon valvontayhteiskunnan tietoa sinänsä, että se tekee rekistereitä kaikista diplomaateista, mitä sillä on, ja sitten etsii keinoa painostaa niitä jollain tavalla sinänsä. Mitä tuumaisitte tällaisesta salaliittoteoriasta? Onhan tuo aika mielenkiintoinen, mutta sitä ei enää voi sulkea täysin poiskaan, koska Kiinan kommunistinen puolue tekee, mitä se tekee sinänsä tässä vaiheessa. Mutta jokainen kai voi vähän niin kuin miettiä, että niin, mitä kun se tekee diplomaateille ulkomaalaisille tällaista, että ei se nyt ainakaan niin kuin kovin paljon arvostusta lisää, että millä tavalla tämä näyttää ulkopuolelta, tai mitä se niin kuin diplomaateista kertoo, mitä Kiinan kommunistinen puolue ajattelee. Eli tässä on jälleen sellaisia pieniä tekoja, jotka no, laittaa tietynlaisen kuvan Kiinan kommunistisesta puolueesta. No, jokainen voi tehdä omiakin päätelmiä tästä tilanteesta. Mä oon sanonut näkemykseni Kiinan kommunistisesta puolueesta jo aikoja sitten ja jatkan edelleenkin siitä sanomista. No, jokainen tekee omat päätelmänsä tästä anaalitestistä sitten. Tässä kaikki. Jatkoja.